Kiitos Jeesus. Kiitos siitä, että olemme saaneet osallistua sinun ruumiiseesi ja sinun verenesi. Tässä herkkyssä ylistyksenä kuulun sinulle, mitä sinä, Herra, olet tehnyt meidän edestämme. Se on sellainen asia, mitä tämä maailma ei voi ymmärtää eikä ottaakaan vastaan ennen kuin astuvat sisälle Jumalan valtakuntaan. Ja Pyhä Henki avaa tämän merkityksen. Kiitos se. Uhri Karissa, Pyhä Viaton, Tahdaton. Annoit henkesi koko maailman edestä. Syntivelka on maksettu. Hänen päällensä laitettiin rangaistus, että meillä rauha olisi. Kiitämme siitä Jeesus. Ilman ansiota. Saamme olla siitä osalliset. Kiitos Jeesus. Sinun veressäsi on ihmeellinen voima, joka vapauttaa puhdistaa. Täyttää pyhällä hengellä, antaa uusia lahjoja, armolahjoja, kaikkia ihmeellisiä asioita. Kiitämme Herra siitä, että ansiottomana olemme saaneet tämän kaiken ottaa vastaan Jeesuksen nimessä. Halleluja. Herra on hyvä, hän on täällä. Hän on siellä, missä kaksi tai kolme on hänen nimessään koolla, niin kuin kuulimme. Saimme tulla juuri tuolta Espoosta, läheltä Iso-Omenaa. Varmaan tiedätte sen paikan siellä. Pieni venäläinen seurakunta, jossa julistetaan armon evankeliumia. Ja minua kosketti erikoisesti, kun astuimme ovesta sisään, niin nämä nuoret pojat tulevat ja halaavat niin sydämestään, ottavat vastaan sinulle ne. Yksikin oli varmaan jotain, en tiedä niitä ikää, mutta se oli teini oikea yksi, jos niistä tulkkasi minua. Niin oli niin rakas ilmapiirin, että harvoin kokee. Että Jumala on pelastanut tämän saarnaajan pojat ja he tulevat heti ovelta ja halaamaan. Pikku tyttökin sellainen 4-vuotias varmaan tuli siinä äidissä isän kanssa. Ja sitten kun mä olen ensin käynyt, niin kovasti otti kiinni käyessä. He olivat tulleet Ukrainasta muutama vuosi, 2 vuotta ollut varmaan Suomessa. Ja tämä pikku tyttö oli kuullut, kun pommikoneet pommittivat siellä Ukrainassa. He olivat sieltä pommien alta, monien vaikeuksien kautta tulivat Suomeen. Ja nyt ovat olleet ihana perhe ja ovat saaneet turvapaikan täällä. Tuo pikku tyttö on levoton sen tänne, koska hän kuuli noiden räjähdysten äänen. Ja heidän taloaan pommitettiin siellä ja ylimmäinen kerros sai asuman ja alimmäinen, mutta ei heidän asuntoonsa asumaan. Amen. Ihmeellisiä asioita, mitä Herra voi tehdä. Ja tämän maailman ajan keskellä me kuulemme monenlaista melskettä. Raamattu puhuu meille, te kuulette lopun aikoina sotien melskettä ja maanjäristyksiä. Ja kaikkia ihmeellisiä asioita alkaa tulla taivaalle ihmeellisiä merkkejäkin, niin kuin Raamattu puhuu meille. Me olemme tulleet ja astuneet juuri siihen aikaan, että nyt järisee todella paikat. Ja kiitos Jumalalle, että meille on annettu jotakin sellaista, joka on järkkymätöntä, ja se on tämä hänen sanansa. Ja viisas mies, joka kalliolle rakensi, viisas nainen, joka kalliolle rakensi, ja myrskytulvat tulivat ja hyökkäsivät sitä huonetta vastaan, mutta se ei sortunut, koska se oli kalliolle rakennettu. Ja mikä on tämä kallio? Se on Jumalan sanan kallio. Tällä me perustamme, tällä me rakennamme elämämme. Ystäväni, jos et ole vielä Jumalan sanan kalliolle rakentaja, niin sinä voit aloittaa tänä päivänä tekemään viisaan rakennuksen. Tee ensin perusta valmiiksi. Perusta tarkoittaa sitä, että sinä tiedät, mistä saat avun oikeaan aikaan elämässäsi. Perusta tarkoittaa sitä, että sinä olet syntinen, pois poikennut, olet Jumalan kirkkautta. Mutta sitten, kun sinä ymmärrät tämän tosi ja ei semmoisen perustavanlaatuisen asian, että mitä sinä tarvitset ennen kuin sinä lähdet rakentamaan. Ja sitten sinä ymmärrät,
että sinun täytyy polvistua Jumalan väkevän käden alle, nöyryttää itsesi. Anna Jumalan valo ja kirkkauden tulla sisimpääsi. Anna Pyhän Hengen tehdä se työ, koska Jumalan Pyhä Henki vetää meitä parannukseen. Ja ilman sitä ei kukaan voi tulla Jumalan valtakuntaan. Mutta kun Herra kutsuu, niin sitten nöyry. Ole sen verran viisas rakentaja, että ymmärrät, mihinkä olet ystäväni rakas matkalla, että sinulla ei ole mitään toivoa ja tulevaisuutta ilman Jumalan sanaa. Ja se on tämä, jonka me rakennamme tänäkin päivänä. Kiitos Jumalalle. Herra on alkanut tekemään ihmeellisiä asioita viime aikoina. Nyt mä en saada tätä sanasta, mä kerron vaan, mitä Jumala tekee. Niin monessa eri paikassa me olemme, joo, onko mulla lasikunnostu? No joo, ei se mitään, on täällä joku, joo. Ei minä luen, ettei ole, mä luen ulkomuistissa, mutta Jumala on alkanut tekemään ihmeellisiä asioita. Viime viikon, oliko se torstai-ilta, kun olimme tuolla Kointähdessä, tuttu paikka sinne, tietysti sinullekin ja varmaan muillekin. Niin siinä oli kokoontunut, meillä ei nyt kovin paljon, niin kuin ei tälläkään, eikä tarvikaan olla, mutta kun Jumalan pyhyys tuli sinne yhtäkkiä. Niin aivan niin kuin semmoinen, mitä mä kertoin, se ihan kuin humaus taivaasta tuli sinne. Ei ihan spontaanisti, munkin veli Erkki, joka on mua paljon jälkempi, niin alkoi puhumaan kielillä siellä. Ja semmoinen virta tuli sieltä ylhäältä taivaasta, semmoinen ilon henki, vapauden henki. Ja sitten yksi siellä rukoiltiin monien puolesta, sitten kun siellä syntyi semmoinen se, eihän me sitä voida ottaa, ellei se tulee. Ja se tulee, kiitos Jumalalle, se tulee vieläkin tänä päivänä tämä voima. Ja sitten Annikakin oli yhden Paulon kanssa, Jumala on heitä valtuuttanut ja he saavat armossa olla Jumalan välikappaleina siunaamassa. Eräskin veli oli siellä, yksi Antti ja hänen vaimonsa, ja tulevat siihen penkkiin sitten istumaan. Ja yhtäkkiä tämä Antti-veli alkaa vapisemaan ja melkein niin kuin nousi siitä tuolista ylös. Se oli aivan niin kuin taivaaksi lähti, kuinka Jumala kosketti häntä syvältä. Joo, aamen. Ja hänen vaimonsa vielä joko... Ei se sano näin, mutta on vielä jäljempi. Niin hän sai sellaisen innoöljyn, halleluja. Kyllä on ihmeellistä, mitä Herra minulle. Jeesus murtaa kahleita vielä tänäkin iltana tai iltapäivänä. Ja Jeesuksen evankeliumi. Kyllä mun täytyy kuitenkin lukea tämä paikka. Mä yritin tuolla venäläisessä seurakunnassa tästä puhua. Ja Jumala antoi siitä, mutta musta tuntuu, että jotakin jäi kesken. Mulla on täällä toiset lasit. Joo, niin Luukkaan evankeliumista sanotaan tällä tavalla, että ja hän sanoi heille, niin on kirjoitettu, että Kristus oli kärsivä ja kolmantena päivänä nouseva kuolesta. Ja että parannusta syntien anteeksi saamiseksi on saarnattava hänen nimensä kaikille kansalle alkuen Jerusalemista. Ja te olette tämän todistajat. Alkaen Jerusalemista on julistettava parannusta syntien anteeksi saamiseksi. Ja opetuslapset, Jeesuksen seuraajat, alkoivat Jerusalemista. Israelista alkoi, lähti tämä valtava vallankumouksellinen sanoma liikkeelle. Ja se on vieläkin voimassa tänä iltana. Rooman valtakunta oli silloin voimassa ja siellä oli diktaattori myöskin, joka oli pomo. Ja niin kuin on tänäkin päivänä, ne julistavat ja pelottavat ihmisiä. Mutta sitten kun tulee Jumalan rakkauden virrat ja koskettaa ihmisiä ja vapauttaa heitä ja uudesti synnyttää elämään toivon uuteen elämään, niin kuin tapahtuu nyt Amerikassa, Kennettonin kaupungissa vai mikä se on se paikka siellä kampuksella, niin olette varmaan seurannut tätä, kuinka Jumala on herättänyt Amerikassa nuorison herätykseen. Ylioppilasmaailmassa siellä tulee niitä ihmisiä, he laulavat ja ylistävät ympäri vuorokauden, vaan etsivät Herraa ja Pyhä Henki toimii siellä valtavalla tavalla. Mm. Se on se, kun kävi niin kuin humaus taivaassa helluntaipäivänä saman jälkeen, kun Jeesus sanoi, että minun nimessäni on saarnattava parannuksen tekoa, itseensä menemistä. Ja kun Pyhä Henki näyttää sinulle, että sinä olet syntinen ihminen, niin mitä sinä teet? Nöyryt Herran väkevän käden alla, että hän ajattaisi sinut korottaisi. Kiitos Jumalalle, että Herra vielä vie meidät sille paikalle, että me saamme parannusta.
Me saamme muuttua elämässämme. Kukaan meistä ei itseään muuta, mutta kun Jumalan pyhä henki herättää meidät ja vie esille paikalle, niin silloin alkaa uuden elämän virrat virtailemaan. Kiitos Jeesus. Että Jumalan voima on vielä sama, niin kuin oli sen, kun humaus kävi helluntaipäivänä, niin nämä ihmiset heräsivät elämään. Heidän päälle se tuli taivaasta. Ja se tuli lähti leviämään Jerusalemista. Se levisi eri maihin. Se levisi ja se leviää vielä tänäkin päivänä. Kun saimme olla tuossa tilaisuudessa tänään tuolla Venäjän seurakunnassa, niin tiesin, että kamera kuvaa menee striimataan suoraan Ukrainaan, Venäjälle, monelle sinne paikkoihin. Ja Jumala antoi yhtäkkiä sanoa rakkauden niille sotamiehille, jotka olette menossa kuolemaan. Teillä on viimeinen mahdollisuus ottaa pelastuksen sanoma vastaan. Joo. Jumala ei tee erotusta ukrainalaisten välillä tai venäläisten välillä. Mm-hmm. Ei minkään maan välillä, vaan ainoastaan lähetti poikansa Jeesuksen Kristuksen ristin puulle kuolemaan. Joo. Ja sovitti koko maailman kaikki kansat. Syntivelka oli laitettu hänen päällensä, viaton uhri karitsa, jonka Jumala lähetti taivaasta ja kutsumaan pelastamaan. Ja tänäkin päivänä hän on sama. Jeesus on sama. Aamen. Hän kulkee, hän etsii, hän katsoo, olisiko jossakin joku ihminen, joka haluaisi kuunnella, joka haluaisi pysähtyä kuuntelemaan, mitä Herran sana sanoo. Ei sitä, mitä filosofit sanovat, mitä yliopistot opettivat, mitä teologit puhuvat, älkää kuunnelko niitä. Jeesus sanoi, että lopun aikana tulee monia eksyttäjiä myöskin, ja sanovat, täällä tulkaa tänne, täällä on Kristus, tulkaa tänne, täällä on Kristus, mutta ne ovat vääriä ääniä. Kuuntele sitä, mitä pyhä henki sinulle sanoo. Kuuntele ja ota vastaan Herran sana. Ja siinä, kun sinä siihen tulet sinne paikalle, et voi eksyä, sillä tältä tieltä ei tyhmäkään eikä hulka voi eksyä. Alleluja. Oi kuinka ihmeellistä on Herran armo ja myöskin hänen parantava voimansa. Sisäisesti eheyttävä voimansa. Koska tänä aikana on niin rikkinäinen tämä meidän aikamme ja maailmamme. Ihmiset ovat niin rikkinäisiä. Minä olen joutunut viime kuukausina tai aikoina monien ihmisten kanssa, joiden elämä on särkynyt. On mennyt rikki syystä tai toisesta. Ja me emme voi koskaan eikä missään tilanteessa osoittaa syyttävällä sormella ja tuomita ihmistä, joka on rikkinäinen, jolla on astia rikkoutunut. On menetetty kaikki. Hän tuntee itsensä toivottomaksi. Mutta minun on ollut suuri armo saada kertoa, että on eräs, joka voi parantaa sinut, joka voi vapauttaa sinut, joka voi eheyttää sinun sisäiset haavasi. Ja tätä minä olen saanut olla Jumalan suuresta armosta välittämässä viime aikoina. Olen saanut olla kertomassa, että kuulin Jeesus rakastaa sinua ystäväni. Hän haluaa eheyttää sinun rikkinäisyytesi. Hän tekee sinusta uuden astian. Älä katso enää siihen, mikä on vanhaa, sillä vanhaa katoaa, kun Jeesus tulee tilalle ja eheyttää sinut ja antaa jotakin sinne, mikä on mennyt rikki. Voi olla, että tänä hetkenä, kun kuuntelet ja katselet tätä, niin sinä tunnet, että sinulla ei ole enää mitään toivoa. Sinä olet toivotun tässä maailmassa sen tähden, koska saatana on päässyt sinun elämäänsi, koska hän valehtelee sinulle. Älä usko valehtelijaa, se on valheen isä ja silloin ei tule koskaan mitään hyvää. Mutta kun Jumalan pyhän henkensä kautta näyttää, kuinka paljon hän sinua rakastaa, huolimatta siitä, mikä on sinun menneisyytesi, se on pois pyyhitty silloin, kun sinä annat Jumalan pyhän hengen ottaa otteen sinusta ja parantaa sinut ja vapauttaa sinut sisäisissä kahvista. Kaikista valvoista ja voimista, jotka ovat pimeydessä, ne lähtevät Jeesuksen Kristuksen nimessä. Ja vapaus tulee tilalle, sillä sen, joka Jumalan poika tekee vapaaksi, sanoo Raamattu, hän tulee todellisesti vapaaksi. Ei kukaan muu meitä voi vapauttaa, ei ole olemassa mitään muuta nimeä, sanoo Raamattu, jossa meidän pitää pelastumaan kuin ainoastaan Jeesuksen Kristuksen nimi. Ja tässä nimessä me saamme julistaa tänä päivänä syntien anteeksi antamusta, me saamme julistaa vapautta, me saamme julistaa uutta alkua. Voi kuinka on Jumala suuri.
Oi kuinka hän vie meidät joskus savevalajan sinne missä savevalaja teki pöytänsä ääressä ja se astia meni rikki. Se meni rikki ja savevalaja se, mutta kuitenkin niin mitä teki savevalaja ja heittikö se sinne roskikseen vaan sinne ulos vai ei. Vaan hän otti sen uudelleen ja alkoi muovaamaan sitä ja teki siitä vielä kallisarvoisen. Aamen, kyllä. Oi kuinka ihmeellistä on Jumalan armo. Joskus me menemme rikki, minä olen mennyt rikki ja minä olen kokenut, kuitenkaan Jumala ei ole hyljännyt, ei ole jättänyt, ei ole heittänyt nurkkaan. Ehkä ihmiset ovat heittäneet sinut ja pois kauan sitten. Ehkä pahat kielet ovat puhuneet sinusta niin paljon pahaa, että sinä et jaksa tulla edes Herran huoneeseen enää, koska koet niin paljon syyllisyyttä ja tuomion valtaa elämäsi. Mutta Jumala ei tee sitä koskaan, vaan Jumalalla on aina uusi alku, halleluja. Hänellä on aina uusi lehti sinun elämäsi käännettävä ja hän kääntää sen. Kristuksessa ei ole karoitustuomiota. Nyt ei ole enää mitään karoitustuomiota niille, jotka Jeesuksessa, Kristuksessa ovat. Miksi? Koska elämän hengen takia. Jeesuksessa, Kristuksessa on vapautanut meitä synnin ja kuolemanlaista. Sillä ei ole mitään muuta, mikä voikaan meitä vapauttaa, kun vaan Golgatan täytetty työ. Se, mitä Jeesus teki ristillä, kun hän riisui aseen kaikilta, miltä? Pimeyden vallata hallitukselta ja voimilta. Ja mitä hän teki vielä? Hän saattoi ne julkisen häpeän alaisiksi. Kaikki pimeyden vallat on saatettu jo julkisen häpeän alaisiksi. Halleluja, ne lähtevät pois. Silloin sanoit Herran Jeesuksen tulla elämäsi. Anna hänelle valtuuden. Sano hänelle, että tässä mä olen, tällaisena mä tulen. Ja vaikka olet tuhlaaja lapsi, vaikka olet tuhlaaja poika tai tytär, niin hän ei tuomitse sinua. Hän ei osoita sinua syyttävällä sormella, ei koskaan. Hän sanoo rakkaudessa, tule takaisin. Tule minun tyköni takaisin. Anna minun aloittaa työni alusta sinussa, halleluja. Ja kun Jeesus tekee jotakin ja koskettaa syvältä mennä sisimpään, niin se on todellinen teko. Se on ristillä tehty, kun Jeesus sanoi, kaikki on täytetty sinun puolestani, puolestasi ystäväni, joka koet tätä syyllisyyttä ja tuomion valtaa omassa elämässäni. Niin anna Herran pyhän hengen tulla. Anna tulla tuo Golgatalta lähtenyt ihmeellinen voima. Ja se murtava henki, se joka murtaa kaikki palat sinun elämässäsi. Rakkaus sulattaa sen, mikä on jäätä sinun sisimmässäsi. Sinä olet jäissä. Sinä olet hukkumassa. Mulla oli vuosia sitten, ensimmäinen poika oli vielä vaimoni kohdussa, kun minä olin hukkumassa jäiden keskellä. Olimme menneet yhden kaverin kanssa hylkeen pyyteen tuonne puolenväli Eestiä. Niin sellaisen meillä oli mielessä lähteä ampumaan hylkeen. Tyhmä mäkin ollut joskus. Ja sitten kun yhtäkkiä jäät sortuvat, niin ei muuta kuin vaan veden varaan. Ja kaveri meni siellä paljon kauempana. Niin mä huusin apua, mutta se oli 100 kiloa, niin ei se voinut tulla se mun kaveri, niin mä pelastamaan sinne. Ja minä olin siellä, pidin veden tuossa jäässä reunassa kiinni ja takeruin siihen ja potkin vielä jalaneli siellä jaloilla ja kylmässä vedessä. Mä olin vakuuttunut, että nyt tuli sakarille lähtö. Mutta Herra näki taivaasta, että ei ollut minun aikani vielä. Hän oli lähettänyt miehen siihen lähelle. Siihen rantaan kesämekkeisi lattia korjailemaan. Ja se tulee sinne rantaan ja kuulee nuo avuhuudot, kun mä huudan sitä ainakin 100 metriä. En mulla ole sun mitään mahiksi. Jumala oli lähettänyt tämän kaverin sinne. Ja se tulee katsoa, mitä elokuvaa, kun täällä tehdään. Mitä ne on tuolla pelleille oikein. Ja sitten hän otti semmoisen kevyen tuommoisen kalastusveneen ja alkoi tulemaan pikkuhiljaa minua kohti ja tuli. Ja mä tunsin jo, että mä olen ihan kankea, että nyt varmasti mun lähtöni tulee. Mutta tuo vahva käsi tuli otti mun niskassa kiinni ja veti sinne kalastusveneeseen. Ja sain hänelle kertoa sinne, vie sinne kesämökkissä sinne saunaan tai sinne siellä oli tuli.
antaa yhteen kuumaa vettä ukevalle suurin piirtein tai kuumaa teetä. Ja mä vapisin siellä haavalle. Ja sain kertoa hänelle, kuule Jumala lähetti sinut oikeaan aikaan. Pelastamaan minut tuolta ihan selvässä kuoleman kelasta. Ei me lähdetä täältä ennen aikoja. Ja sitten sain siitä kertoa monille myös jälkikäteen. Samalla tavalla, ystäväni rakas, Jumala lähetti poikansa Jeesuksen Kristuksen. Ja nyt ja sinä, joka olet kuoleman vesissä, olet kannistunut jo. Ja tunnet, että sinun aikasi voi olla enää lyhyt tässä. Niin huuda avuksesi Herran nimeä, sana sanoo, kun me huudamme avuksen Herran nimeä, niin hän kuulee ja hän vastaa. Ja hän tulee ja hänen vahva haavoitettu käteensä, Jeesuksen haavoitettu käsi nostaa sinut ylös sieltä. Ja sinä tulet kokemaan, että sinut laitetaan sellaiseen pelastusveneeseen, joka ei koskaan uppoa, ei ikinä, sillä alkamansa hyvän työn hän on luvannut vielä päivitse. Halleluja! Hän vie meistä työnsä päivitsen. Hän on sen tehnyt jo 2000 sitten. 2000 sitten, kun Kristus koi ristillä, hän huusi, että kaikki on täytetty. Ja hän sanoi myöskin, että Isä, anna heille anteeksi, koska he eivät ymmärrä, mitä he tekevät. Anteeksi. Rakkaus, anteeksi, antavukset on kaikissa suuri voima, mitä ikinä voi olla. Halleluja. Ja Jeesus antaa anteeksi myöskin niille vihaisille valvoille ja niille ihmisille, jotka lähettävät sinun kuoleman ja surman suuhun ja haluavat vaan pahaa. Saatana haluaa vaan pahaa. Miksi? Koska Raamattu sanoo, että se on tullut tuhoamaan, tappamaan. Se ei halua yhdenkään ihmisen pääsevän taivaaseen ja pelastumaan, ei yhdenkään. Mutta Jeesus tuli ja antaa anteeksi sinulle sitten, kun sinä haluat sitä. Siihen pitää olla halu. Siihen pitää olla tahto. Siihen pitää olla sellainen armon hengen tuleminen. Voi kuinka on ihmeellistä, kun nuorenakin voi jo pelastua, kun viikko sitten olimme siellä Pointähden kokouksessa, Tippa veljeni puhui evankeliumia, hän jotenkin niin nöyrässä hengessä, kyllä sekin on käynyt niin monet vedet lävitse, mun veljeni, hän julisti siellä ja minun nuorin poikani istui siellä minun vierelläni kuuntelemassa, nuorin poikani, mulla on jumalaisemman monta poika, mä olen niistä kiitollinen. Niin hän tuli sinne ja sitten odotti oikein, että milloin alkaa Timpan saari. Ja sitten kun mä katsoin, niin seurasi sieltä tuossa sivusta, niin ihan aivan kuin tuollainen kuiva pesu sieli, joka ainoa sana hän kuunteli. Ja sitten kun tuli se loppurukouksen aika, Timo sanoi, on kaikki, jotka haluatte saada syntinen anteeksi, niin vaikka käteinen nostaa tai tällä tavalla, niin Stefanin käsi nousi. Poikani, nuorimman poikani käsi nousi ylös. Kiitos Jumalalle. Amen. Nuoriso, herätystä me tarvitaan Suomessa, me tarvitaan läpimurtoa täällä. Kiitos Jumalalle, ja se tulee. Se alkaa, se tulee. Halleluja. Kiitos Amen. Jeesus. Jotakin ihmeellistä, murtavaa, sellaista Jumalan henki särkee oikein uskovia eri seurakunnissa, eri piireissä tänä päivänä. Luterilaisessa kirkossa, ihan mikä kirkko tahansa, sillä ei ole väliä. Kun Jumalan henki alkaa kutsumaan, niin nyt tarvitaan aivan sodan aikaista herätyksen henkeä. Se, mikä onkin viime sodan aikana, kun se tuli vihollinen sieltä rajan oli yhtäkkiä, niin kyllä silloin ihmiset herät. Silloin kirkon täyteen kadulle ja kaupoissakin polvistuttiin. Mutta mitä on tänä päivänä? Eikös viisasta rakentaa jo ennen, kun tulee paha päivä? Eikö olisi viisaista etsiä ensin Jumalan valtakuntaa? Eikö olisi viisaista jo nyt kääntyä Jumalan puoleen? Eikä odottaa, että tulee jotain pommia jostain? Vaan että nyt, kun on pelastuksen päivä, etsikö aina? Eikö olisi viisaista kääntyä nyt Herran puoleen?
ja Herra pelastaa sinut, juuri, älkää me jatkoon odottaa niitä pahoja päiviä, eikä venäläisten pommikoneita, vaan odotetaan pommia taivaassa, hallelujaa, Pyhän Hengen kautta. Ja se on jo tullut Kristuksessa, hallelujaa. Ja se vaikuttaa, ja kun se tulee, se pommi ja räjähtää täällä meidän sisäisessä maailmassa, niin sitten alkaa vallankumous, rakkauden vallankumous. Pyhän Hengen vallankumous, ei ole näin ystävä. Se on Jumalan armoa. Herra silmättä, sinua rakas kuulija. Ja meitä täällä olemme. Ei katsota siihen, kuinka monta meitä on. Voi joskus voisimme nähdä, kuinka täällä on enkeleitä. Täällä on enkeleitä tänä päivänä. Täällä on. Mä olen nähnyt 3 taisteluenkeliä kerran, kun minä olin elämäni syvimmässä samassa ahdistuksessa. Herra lähettinen tuli minun huoneeseen. Niin valtavan kauniita. Ja Herra lähettää vieläkin enkeleissä. Täällä on enkeleitä, vaikka me emme näe, täällä on. Jumala lähettää sinun luoksesi, ystävä enkeli. Jumala lähettää sinun luoksesi, joka olet nyt sairauteen sidottu. Enkeli on sinun vierelläsi ja Jumalan kirkkaus on sinun vierelläsi. Pyhä Henki on siellä sinun huoneessasi. Sä tunnet, että sä olet vangittu. Ja sinulla ei ole mitään mahiksia itsellesi tarvikaan olla, kun Herran Henki murtautuu lävitse. Sä koet, kuinka Pyhä Henki koskettaa sinua. Pyhä Henki tulee juuri nyt. Herra, minä kiitän siitä, että sinun Pyhä Henkesi tulee tuon ystävän ylle. Ja nostaa hänet ylös. Antaa hänelle toivon. Kiitos, että kaikki kahleet katkeavat Jeesuksen Kristuksen nasaretilaisen nimellä. Kiitos, että sinä lähetät Pyhän Henkesi ja kosketat ja nostat hänet ylös. Kiitos, että sairaat parantuvat tänäkin päivänä. Kiitos, että Jeesuksen veressä on sellainen voima, että kaikki pimeyden vallat ja voimat murtuvat. Ja ne lähtevät. Ja huokaus pakenee. Ja masennus pakenee sieltä sinun sisimmässäsi. Ja Jeesuksen nimessä sinä olet vapaa. Hän haluaa sinut vapauttaa. Älä katso enää itseesi. Katso, että Jumala tekee sinun kohdallasi. Herra lähettää sinulle tervehdyksen taivaasta. Herra rakastaa sinua ja sen tähden hän haluaa nostaa sinut ylös sieltä turmiollisesta kuopasta. Ja siitä liejusta, jonka sinä olet joutunut. Älä anna saatanan vetää enää itseäsi yhtään hetkeä. Sano nyt jo Jumala, tule minulle. Riko nyt jo minun kahveeni. Anna minulle minun syntini anteeksi. Vapauta minut huumausaineista. Vapauta minut alkoholin orjuudesta. Vapauta minut Jeesus kaikista siteistä. Minä haluan nousta ylös. Minä haluan tulla sinun eteesi. Minä haluan nöytyä sinun edessäsi. Jeesus, puhdista minut. Vapauta minut. Lähetä voimasi. Ja nyt hän lähettää sen. Nyt sä koet sen. Se tulee. Se tulee Kristuksen veren voimassa. Sinä olet vapaa. Jeesuksen nimessä ole vapaa. Ole vapaa. Herra, vapauttaa sen. Aamen. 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 Aamen.